moi. Kuten kuvasta näkyy, joulu on lähellä. Ja eduskuntakin päätti tällä viikolla vuoden 2017 valtiopäivät. Lopussa käytiin salissa hyvinkin kiivasta keskustelua aiheesta nimeltä työttömien aktiivimalli. Oppositio antoi hallituksen kuulla kunniansa. Hallituskuulema antaa työttömille kylmän ja kovan joululahjan. Ja pitää sanoa, että kansalaispalaute verkon kautta tässä asiassa on ollut runsasta ja tylyä. Mistä tässä aktiivimallissa on kyse ja mistä ei ole kyse? Kyse on siitä, että hallitus pyrkii edistämään työllisyyttä siten, että mikäli työtön henkilö ei 3 kuukauden aikana ole ollut minimissään 18 tuntia töissä tai minimissään 5 päivää aktivointitoimien piirissä, niin silloin seuraavan 3 kuukauden aikana hänen työttömyysturvaansa pienennetään vajaalla 5%. Tavoitteena ei ole julkisen talouden säästöt, vaan tavoitteena on se, että tätä kautta kannustetaan ja aktivoidaan ihmisiä töihin, ja hallitus on laskenut, että uudistuksen työllisyysvaikutus olisi noin 8000 henkeä. Tavoitteena siis on, että ihmiset ottaisivat näitä keikkaluonteisia töitä vastaan tai osallistuisivat aktiivitoimiin, ja monelle sitä kautta toivottavasti avautuu polku myös pysyvämpään ja kokoaikaisempaan työsuhteeseen. Tätä on moitittu siitä, että tässä kyykytetään työttömiä ja väitetään, että työttömyys on heidän vikansa. Näin ei ole. Se on eri asia, että työttömyydessä on kannustiloukkuja ja byrokratialoukkuja ja että silloin ei aina kannata ottaa työtä vastaan, mutta se on eri asia ja siihen pyrimme tietysti puuttumaan monin eri tavoin. Tässä ei ole kyse työttömien syyllistämisestä, ei ainakaan sen enempää kuin viime vaalikaudella tehdyssä uudistuksessa, jossa säädettiin 300 euron suojaosa kuukaudessa. Se tarkoitti sitä, että tuhannet, elleivät jopa 10 000 työttömät, ovat voineet tehdä näitä 300 euron keikkoja joka kuukausi, koska siihen on ollut riittävä kannustin. Ei sekään tarkoittanut sitä, että työttömiä syyllistetään siitä, että työpaikkoja ei ole. Aivan samalla tavalla emme me usko, että tämä malli sinänsä mitenkään luo uusia työpaikkoja, vaan on aivan samasta kyse, eli kannustetaan ihmisiä eri tavoin tarttumaan työhön kuin työhön, edes väliaikaiseen, edes osa-aikaiseen, joka sitten auttaa heitä työmarkkinoilla eteenpäin. Kun ei tämä ole mikään säästölaki, niin on selvää, että jos vaikutukset eivät ole positiivisia toisin kuin uskomme, niin silloin asiaa pitää muutaman vuoden päästä arvioida uudelleen. Aivan käsittämätöntä on se, että tämän asian tiimoilta on pari ammattiliittoa, muun muassa JHL ja Teollisuusliitto, väläyttäneet poliittisia lakkoja hallitusta vastaan. En voi ymmärtää, että jos on työnantajan kanssa tehty työehtosopimus ja on voimassa työrauhavelvoite, niin miten nämä liitot silloin voivat mennä lakkoon? Se on nykylainsäädännön mukaan täysin mahdollista ja sallittua, kunhan se lakko ei kohdistu omaa työehtosopimusta vastaan. Musta se on aivan pöllämystyttävää. Miten voi olla niin, että jos on työrauhavelvoite ja sun pitäisi sen mukaisesti pidättäytyä lakoista, niin sä saat kuitenkin lakkoilla ja aiheuttaa suurta vahinkoa ja harmia yrittäjille, yrityksille ja asiakkaille eli kuluttajille, kunhan lakko kohdistuu esimerkiksi poliittisena lakkona hallitusta vastaan. En voi käsittää. Mun mielestä kaikilla ihmisillä pitäisi olla samat poliittiset toimintaoikeudet. Nämä ammattiliittojäsenet, jotka lakkoja tässä suunnittelevat, he voivat tulla osoittamaan mieltään tänne eduskunnan eteen, he voivat laittaa meille ja poliitikoille, he voivat lähteä ehdokkaiksi vaaleihin, he voivat kaikin eri tavoin vaikuttaa politiikkaan siinä missä muutkin. Mutta mikä oikeus heillä on mennä lakkoon, aiheuttaa vahinkoa yrittäjille ja asiakkaille sen takia, että ovat tyrmistyneitä tai suuttuneita hallituksen ja eduskunnan päätöksistä? En ymmärrä. Mutta on paljon muutakin, mitä mä en ymmärrä. Eli tämä tällä kertaa ja oikein hyvää joulua kaikille. Moi! Bang, bang, bang.